Hei, mä oon Pirjo Hallivelto Remaxista, tervehdys. Me olemme nyt Espoossa, Finnoossa, Suomenojan kupeessa. Tämä on tarkoittanut alun pitäen suomalaisten lahtea, Finneviikkiä. Ja itse asiassa tällä alueella on ollut Espoon vanhin suomalainen asutus, yli 1000 vuotta sitten. Meillä on myynnissä tässä mukavan kokoinen kaksio. 2011 rakennetussa rivitalossa, yhdessä tasossa. Ja huomatkaa tämä huonekorkeus. Täällä on ilmaa ja valoa. Ja Finnoossa viihdytään muutenkin. Tässä on lähellä luontopolut, urheilumaastot, merenranta, venesatamat. Hei, ota yhteyttä ja tule ostamaan tästä itsellesi koti. Tapaamisiin!